tässä vähän enemmän ääntä. Joka tapauksessa tämä on kuitenkin bändin historian suurin keikka. Ja keikkapaikka. Joten jotenkin olettaisi, että teistä lähtee enemmän ääntä kuin niistä 200, josta taannoin vuosina jossain euron osutuessa. Teitä on 20-kertainen määrä. Eli tässä nyt pitää päästä vähän irti, rentoutua ja ottaa ja tykittää sieltä. Teillä on palkeet, teillä on äänijänteet ja monttu tuossa keskellä lärviä, mistä se ääni tulee. Käyttäkää niitä. Kokeillaan uudestaan. Aletaan päästä asiaan, mutta ei kuitenkaan finaali. Mä luulen, että ollaan katsomassa, että ne voi lintsata tästä näitä vasta spermanolalla on. Niin kun katsot, tässä on sellainen ongelma, että niin tuolla sivuilla on sen verran hämärä, ettei erota, niin onko siellä naamassa suu auki vai onko se kiinni. Otetaan teknologia avuksi. Pefu, ole! No niin. Nyt alkaa saat pakasta. Sitten kun ollaan punaisten kotiluolassa, niin miltä se tuntuisi, jos Kalpa tulisi tänne ja löisi Ifki 5-0? Tuolla vähän arvelikin katsotaan. Ne oli Kuopioskin ihan vitun kova äänisiä. Toisaalta se hifkin lyö mikään mulle kyllä savolainen ääni. Olisin erittäin tyytyväinen, että saattaa enemmän mitakkaa kuin missä teleisiä. En kyllä tiedä, riittääkö luotteli. Mut hei, Pefu, onko se vielä niitä valoja, että me nähdään noin sivut pikkuisesti? Koska muuten voi taas ruveta luistaa niistä lauluista. Eli sovitaanko niin, että Lehteritkin laulaa?